Gates are open. Let's go. Tää on löysempi. Se tää tähän pyötärölle. Hyvä vaan muistaa. Joo. Sori. Hei. Niin se jäkki on tarvittu. Niin ois pitänytkin. Tossa mulle olisi melkein pitänyt olla itse näin oikealla kädellä, mutta keskellä. Vasemmalla oli haitalla. Niin olisi pitänytkin. Pitäisi ehkä silleen. Kuusi pitänyt. Tää? We made it. Survive. Voi muuttaa mitään. Paukuttaa. Niin.